Joo, eli moro moro YouTube ja tervetuloa uunivideon pariin. Tänään me testataan Panta-appella. Mikä? Elikkä... Eli otetaanpa toi alku uudestaan. Elikkä moro moro YouTube ja tervetuloa uunivideon pariin. Tänään me testataan Panta-omena, tämmöstä uutta. Ja... Mulla on vähän huonot odotukset. Mulla on vähän huonot odotukset tästä, koska... Panta-omena. Pitää maistaa. Haju on ihan hyvä. Haju haisee omena ihan selvästi, koska omena. Mä oon niinku brain blasteri. No jep. Omena. Ihan hyvä. Minkä annat arvosanaksi? Ei kyllä maistu yhtään mikään Fanta. No ei niin. Mutta tää on omena. On. Mä tykkään omenan limpparista, niin siksi tää omenan limppari on hyvä. Miksi mä tehdään mun kanavalla pelkkiä testivideoita? Maide-aika. Sovitanko, että seuraava video on Maide? Joo, sovitan niin. Ja mä oon siinä fiitis. Kuhan se ei tuu huomenna. Ei. Hyvä. Antaisin arvosanaksi 4. Sama. Hajusta 4 ja mausta 4. Eli yhteensä... Entä väri? Väristä. Tämmönen aika omenamainen. Omena 3. Väristä 3. Tämmönen aika onema. Onemamainen.